Terve Tampereelta. Mun nimi on Marja Hekkala ja mä oon koordinaattorina tässä osallistuvan sosiaaliturvan kokeilussa. Ja mun työparina on Juuli Mattila sosiaaliohjaajana kokeilussa. Moi, moro. Moro nääs. Me haluttiin lähteä tämmöisellä käytännön testillä liikkeelle. Tässä on kuultu aamupäivällä, kuinka nepsy-asiat on tärkeitä ja talousasiat on tärkeitä. Ja huomattiin, että me ollaan intuitiivisesti viety tätä kokeilua just siihen suuntaan. Eli miltä tämä lomakin näyttää? Voisitko käyttää asiakastyössä tällaista? Miltä tuntuu itse täyttää sitä? Haluatko antaa palautetta, mitä siitä puuttuu tai mitä siinä on liikaa? Me voidaan kerätä niitä lappuja takaisin, jos haluatte kirjoittaa vaikka sinne toiselle puolelle palautetta. No niin, kaikki on nähnyt tuon. Oho. Mennään tuonne. Alaks sä kertoilee? Mä voin aloittaa kertoileen. Eli ruvettiin miettimään, että minkälaista toimivaa mallia me halutaan teille esitellä. Paljon ollaan kokeilussa tehty Tampereella, mutta haluttiin esitellä teille nyt taloussosiaalityötä ja meidän taloussosiaalityön kiertuetta. Tampereella tehdään hienoa sosiaalityötä, taloussosiaalityötä jo valmiiksi. Ruvettiin miettimään, pistä vaan ne toisetkin siihen. Ruvettiin miettimään, että millä tavalla me halutaan siihen vielä lisäsyvyyttä ja sitten omaa työtämme peilattiin ja tehtiin tällaisia havaintoja. Usein meidän asiakkailla on riittämättömiä taitoja ja tietoja oman elämänsä talousvaikeuksien ratkaisemiseksi. Ja nähtiin, että sosiaalityön resursseja ei hyödynnetä tehokkaasti. Esimerkiksi mun omaa työtä ajatellen mä työpariohjaajana olen työskennellyt ja tuolla lapsiperheiden aikuissosiaalityössä ennen tähän kokeiluun lähtemistä. Ja mulla esimerkiksi ohjautui asiakkaita, joita mä tapasin ja niin joka viikko mulla tuli eri asiakas, jolle mä tein samanlaiset budjettilaskelmat ja ne samat asiat pyöri siinä mun pöydällä, mutta asiakas vaan vaihtui ja me ajateltiin, että voisiko tätä jotenkin niin kuin hyödyntää ja tehdä tehokkaammaksi tätä meidän resurssin käyttämistä. Oliko Marjalla vielä joku mielikuva tästä? No sosiaalityöntekijänä sehän on sitten, itse olin samassa palvelussa ja ohjasin näitä asiakkaita Juulille. Ja sitten mun tehtävänä oli enempikin se Kela-yhteistyö ja semmoinen, että aina ne samat asiat ja samat asiakkaat ja toistuva. Mutta oikeastaan niillä lyhyillä tapaamisajoilla ei päästy niin kuin kunnolla käsiksi niihin asioihin. Joo, ja kolmantena havaintona me vielä haluttiin tähän nostaa, että taloudellista toimintakykyä voi harjoitella ja sitä voi oppia. Millä tavalla? Sillä tavalla, että sitä pilkotaan mahdollisimman pieniin osatekijöihin ja niitä isoja laajoja kokonaisuuksia tarjoillaan sopivan kokoisina annospaloina asiakkaalle. Tosiaan näiden havaintojen pohjalta kysyttiin sitten, että mikä sosiaalityössä voisi muuttua, mikä olisi vaikuttavaa. Ja nyt sitten se ääniefekti. Pojoing. Pojoing. Päädyttiin tämmöiseen kokonaisuuteen. Ryhminä toteutetaan verkostoitunut taloussosiaalityö jalkautuu lähiöihin. Ja mitä me sitten tehtiin? Me päätettiin, että me tehdään sellainen kiertue, eli mennään eri puolille kaupunkia lähiöihin ja pidetään siellä sellaiset tehokkaat työpajapäivät. Ja sitten pidetään yksi ryhmä, joka on 3 päivän ryhmä. Ja mitäs me siellä
sitten ihan... Ennen kiertuetta kilpailutettiin osaaminen ja suunniteltiin sisältöä ja verkostoiduttiin ja aikataulutettiin, hankittiin materiaalit. Eli noi kansiot, mitä kiertää siellä, tuommoiset siniset, niin tuommoiset päätettiin sitten jakaa asiakkaille. Ja sitten vielä jaettiin muistitikulla toi sama sisältö asiakkaille siellä. Tokihan piti myös markkinoida tämä kokonaisuus työntekijöille, että ohjatkaa nyt niitä asiakkaita tämmöiseen intensiiviseen työskentelyyn. Joo, eli se markkinointi, siitä päästään jo tuohon kiertueen aikana tapahtuvaan valmistautumiseen. Markkinointi tapahtui sillä tavalla, että kilpailutuksen jälkeen valittiin tähän kouluttaja ja hän piti sitten sellaisen koulutuksen meidän koko henkilökunnalle ennen tätä kiertuetta, jolloin sitten pystyttiin vielä paremmin niin kuin saamaan lihaa luitten ympärille siitä, että no mikä tämä tämmöinen työmallia on. Että tällaista olisi tarjolla, kun asiakkaita sinne ohjataan. Ja niin sitten haluttiin sitä vielä jotenkin saada intensiivisemmäksi, että sen lisäksi, että meillä normaalisti lähetetään sähköpostiin, että nyt on tulossa tämmöistä kiertoetta ja muuta, niin vietiin ihan sitten jokaisen pöydälle mainosta ja muuta. Ja yritettiin sitä saada niin kuin mahdollisimman näkyvästi sitä meidän kiertoetta markkinoitua. Ja sitten valmistautumiseen liittyy tietysti erilaiset tilavarausten tekemiset, tulkkien varaaminen, eli haluttiin myös se varmistaa, että myös erikielisillä asiakkailla on mahdollisuus osallistua kiertueelle, ja niin saatiin sinne sitten varattua tulkkeja. Ja meillä myöhemmin tulee sitten tästä meidän kiertuepäivän ohjelmasta vähän näyttöä, mutta että meillä tosiaan oli mahdollisuus sitten asiakkailla saada ilmainen ruoka sen kiertuepäivän aikana, aamupala ja lounas ja sitten kaffeet, niin kaiken näköistä tämmöistä pikkusälää siihen liittyi niin kuin ravintoloiden ja muiden selvittämiseen. Ja sitten kun vihdoin niitä alkoi tippumaan, sitten niitä osallistujia asiakka tähän meidän kiertueelle, niin sitten siinä oli aika paljon sitten sitä semmoista osallistujien informointia ja myös motivointia. Ja tähän on sitten vielä erikseen ollaan laitettu tämä kasvot tutuiksi, eli siihen me ollaan myös haluttu panostaa, että mikäli mulla esimerkiksi yhtään oma työtilanne siihen anto rahkeita, niin mä halusin myös käydä sitten piipahtaa asiakasajoilla niin, että olisi edes yksi tuttu naama, jos asiakas tulee kiertueelle, niin he on sentään niin kuin nähnyt, että tämmöinen ihmisiä odottaa ja mä en ole kauhean pelottava ja mä oon mahdollisesti muutamalla sanalla kertonut, että mitä se päivä pitää sisällään ja näin. Tuohon vielä haluaisin lisätä sen, että kannustettiin myös työntekijöitä osallistua asiakkaiden kanssa tänne päiviin tai ryhmään, että jos se on se asiakkaan kynnys lähteä se, että tarvisi jonkun toisen henkilön siihen, niin miksei se oma työntekijä tai työparityöntekijä voisi tulla asiakkaan kanssa. Ja yksi ainakin kävikö muita? Kaksi työntekijää kävi ja ovat siis kovasti kiitelleet sitä päivää ja sitä kokemusta. Joo. No sitten vielä näistä muista huomioista, eli mun aikaisemmasta työhistoriasta sen verran, että mä oon nepsyasiakkaiden kanssa työskennellyt ennen aikuissosiaalityön uraani ja se tieto ja oivallukset siitä, että miten me voidaan tätä kohderyhmää mahdollisimman paljon pitää mukana, niin haluttiin panostaa myös visuaalisuuteen ja selkokielisyyteen viestinnässä. Ja tämä kulki tämän koko matkan myös mukana ihan siis tästä markkinoinnista lähtien ja sitten informoinnista ja muusta. Että ne on ehkä sellaisia tosi pieniäkin asioita, mitkä ehkä niin kuin meille on itsestäänselvyyksiä, mutta mitä me kuitenkin haluttiin niin kuin aatella. Että jos mä lähetän asiakkaille vaikka tekstiviestiä, muistutusviestiä, että sä oot osallistunut kiertueelle, niin mä lähetän sen oikein aikaisesti. Se ei auta mitään, että mä lähetän sitä kuukautta etukäteen, että tolloin on kiertue, vaan se täytyy lähettää siinä niin, että se ei unohdu. Ja niin kuin kaiken maailman sanajärjestyksillä ja selkeillä sanavalinnoilla siinä,
siinä semmoisessa viestinnässä niin on merkitystä. Ja niin sit itse sen ryhmän aikana niin meillä niin laitettiin ohjelma sinne kaikille nähtäviksi, että vaikka se on etukäteen ilmoitettu, niin on tärkeää asiakkaiden turvallisuuden ja sen semmoisen, miten mä sanoisin, ahdistuksen helpottamisen kannalta nähdä koko ajan visuaalisesti, että mitä tänään tapahtuu, mitä on odotettavissa. Ja tämä on tuotu visuaalisesti esille. Ja tässä, mitä mä oon laittanut tähän ohjaajan harkitun rentorooli, niin aika paljon, kun tässä mäkin nyt oon teidän edessä, niin mä teen paljon tällaista niin kuin tämän mun oman persoonallinen kautta, ja mä voin kertoa vitsejä ja ottaa tämmöisen tietyn roolin, mutta paljon sitä tehdään myös niin kuin ihan ajatellusti, että millä keinoilla mä voin niin kuin murtaa sitä jäätä ja saada sitä mahdollisesti hyvin ahdistuneen ihmisen luottamusta itselleni. Eihän ole mitenkään helppoa asiakkaan ohjautua velkaryhmään oman häpeen tunteensa ja sen velkataakan kanssa täysin tuntemattomien ihmisten joukkoon, vaikka se olisikin sanottu etukäteen ääneen, että tässä ryhmässä on turvallista olla ja sun ei tarvitse tässä jakaa mitään itsestäsi, jos et halua. Niin näihin kiinnitettiin myös huomioon. Ja tästä jäänmurtamisesta mä haluaisin sanoa myös yhden esimerkin, mikä meille tuli sitten siinä kiertueen edetessäkin, mikä tapahtui ensimmäisellä kerralla ehkä vähän vahingossakin. Aloitettiin kiertuepäivää ja meillä päivä alkaa aamupalalla ja mä tulin sinne sitten tiettyjen säätämisten jälkeen, mitä aina näiden ryhmien vetämiseen kuuluu, niin vähän sellaisella hopulla. Ja siinä oli muutama asiakas oli jo sitten odottamassa ja sitten pyysin heitä, että no hei, laitetaan yhdessä aamupala tarjolle. Että vittisikö sä laittaa banaanit tuohon ja keksit tuohon kulhoon, mä keittelen tässä kahvit ja muut. Ja sehän oli ihan mahtava juttu, että me yhdessä niin kuin häntä tarvittiin ja me yhdessä saatiin se meidän päiväkäyntiin. Ja tätä mä aloin käyttää kyllä niin kuin ehkä myös aika tietoisestikin sitten seuraavissa ryhmätapaamisessa, että se semmoinen yhdessä tekeminen on spontaania ja voi olla spontaania, mutta myös aika harkittua. Joo. Ja sitten tosiaan vielä toi tilan ja ajan ja paikan jäsentäminen on ollut asiakkaille tosi tärkeää. Oli ne sitten nepsyjä tai ei, oli ne ahdistuneita siitä tilanteesta tai ei, niin oli tosi tärkeää sanoa ja kertoa, että kuka minä olen ja mistä minä tulen ja mitä tänään tapahtuu. Ja että on lupa olla hiljaa, ei tarvitse jakaa mitään. Ja niin. Voi lähteä tupakalle. Voi lähteä tupakalle ja missä sen voi tehdä ja kaikki tällaiset asiat ääneen sanottuna. Okei, joo. Sitten mitä se kiertue oikeastaan olikaan? Niin tosiaan se lähti siitä henkilöstön koulutuksesta ja sitten oli 7 päivän työpaja eri puolilla kaupunkia, 1 3 päivän intensiiviryhmä, 6 kaupungin osaa, työntekijöinä oli 1-2 sosiaaliohjaajaa, talous- ja velka-asioiden asiantuntija Elisa, joka istuu täällä, tervetuloa. Talous- ja velkaneuvoja virallisesta talous- ja velkaneuvonnan palvelusta ja sitten kokemusasiantuntija. Täytyy sanoa, että tämä verkostoituminen oli tässä ihan tosi keskeistä, mikä on tullut asiakaspalautteessakin sitten esiin, että me ei suorastaan madallettu, tai siis me ei pelkästään madallettu kynnestä, vaan me suorastaan poistettiin kaikki esteet. Et meillä oli niin kuin talous- ja velkaneuvojan suoraan kiertueella, ja hän pystyi ottamaan omaan asiakkuuteensa asiakkaita. Et eipä sinne noin helposti koskaan mistään ole päässyt. Tavallaan noin helposti. Tokihan piti ylittää se kynnys, että osallistuu tälle kiertueelle. No, ilmoittautuneiden lukumäärä on tietysti aina isompi kuin osallistujien määrä, ja se on kauhean realistiset luvut sosiaalityössä, sosiaalihuollossa. Päiväohjelma. Joo, päiväohjelma on nyt siinä nähtävillä, ei siitä ehkä sen enempää, mutta että aika tommonen tiivis päivä, mutta että sekin me haluttiin siinä asiakkaille tehdä tiettäväksi heti aamulla, että
yritetään pitää ryhmä mahdollisimman keskustelevana, ja sitä se kyllä oli, vaikka meillä oli tietoa siitä, että esimerkiksi oma työntekijä, sosiaalityöntekijä oli sanonut, että tänne on nyt tulossa tämmöinen asiakas, joka on ihan hirveän ahdistunut ja ihan hirveän ihmispelkoinen, niin sitten jotenkin se semmoinen vertaisuuden kokeminen ja siinä yhdessä samassa veneessä oleminen, niin kirvotti kuitenkin sellaisiin tosi syviin keskusteluihin ja semmoiseen aitoon jakamiseen. Ja se kulki pitkin tämän päivän, että tosiaan siinä aamupäivän aikana niin Elisa piti meille tätä velkaluentoa, jolloin keskusteltiin veloista, pikavipeistä ja muusta. Ja sitten tuossa iltapäivän osuudessa niin sitten jokaisen asiakkaan kanssa henkilökohtaisesti tehtiin niitä oman talouden suunnitelmia, budjettilaskelmia ja muita. Ja siinä oli sitten vielä tämä velkaneuvoja tavattavissa, jollekka sitten tarvittaessa pystyi varaamaan sitten jatkoaikaa. Ja se oli myöskin, täytyy sanoa vielä tästä niin kuin kasvojen tutustekemisestä, niin sekin oli yksi sellainen asia, minkä tosi monet asiakkaat mainitsi siinä, että säkin oot ihan tavallinen ihminen. Ja kun monet on ihan niin kuin tosi paljon jännittänyt sitä, että miten velkaneuvontaan hakeudutaan, ja se on ihan niin kuin nitrojen paikka. Mutta että sitten kun se henkilö on siinä ja ne yhteystiedot on vaihdettu, niin jatkossa toivottavasti todennäköisesti se hakeutuminen sinne on sitten helpompaa. Joo, tosi kattava on toi lista. Et Elisa on koonnut kyllä ihan mielettömän hyvän materiaalin siinä. Mutta näähän on semmoisia asioita, joista tuli niinku henkilökunnaltakin palautetta, kun tämä sama sisältö oli käytännössä myös henkilökunnan koulutuksessa, niin työntekijät oli sitä mieltä, että tämä niinku auttoi omaakin elämää. Että ai niin, mulla on tämmöisiä oikeuksia ja ai niin, asioita voi näin niin kuin tämmöisessäkin viranomaisessa hoitaa ja ai niin, mulla on se yksi joku juttu kesken siellä. Että näin niin kuin mitenkään meillekään vieraita asioita, nämä talousasiot. Ja vieraita myöskään ne, että ne asiat saattaa jäädä roikkuun ja unohtuu hoitaa tai tulee joku kynnys hoitaa niitä asioita. No, palautteesta. Mehän kirjoitetaan tästä kiertueesta Prosos-hankkeen taloussosiaalityön avauksia kirjaan tekstiä parhaillaan, kunhan vaan kerrettäisiin se muilta töiltä tekemään. Ja on ollut kyllä ihan huippu, että Juuli on kerännyt systemaattisesti palautetta sieltä, niin on huippu hyödyntää sitä myös siinä tekstissä ja laittaa se näkyväksi, että mitä se oikeasti tarkoitti. Tietää, kuinka monta rahaa tulee ja mihin menot. Ja ihan oikeasti pelastaa henkiä, koska taloustaakka on ajanut niin alas. Ja sitten se, että sitä aikaa on riittävästi sinä päivänä. Ja se ei katkea siihen, että työntekijän pitää lähteä seuraavaan tapaamiseen tai lounaalle. Ja mikä tässä mallissa tai kiertueessa oli meidän mielestä vaikuttavaa, niin se oli tämmöinen yhdistelmä. Ensinnäkin se, että mennään asiakkaan elinpiiriin ja jalkaudutaan. Ei odoteta, että ihmiset tulee toimistoihin. Ne tilat oli hyvinvointikeskuksissa tai nuorisokeskuksilla, jotenkin rentoja, ehkä jopa kodinomaisia tiloja. Siellä tuli se kahvin tuoksu siitä tuoreesta kahvista ja niin edelleen. Että semmoinen ulottuvuus, mutta myös se, että se tila saattoi olla kuitenkin semmoinen, missä asiakas ei koskaan käynyt aiemmin, vaikka se kuuluu hänen elinpiiriinsä. Et samalla tavalla tuli myös sitä omaa elinpiiriä eri näkökulmasta katsottua ja tutustuttua siihen. Sanoitko se tuosta ryhmästä? Joo, eli sen verran voin mainita tuosta aikaisemmasta ryhmätoiminnasta, mitä Tampereella tehdään ja mikä siellä jatkuvasti pyörii, on tämmöinen nuorten FF-ryhmä, joka on montako vuotta. Se on nyt toiminut ainakin 4 vuotta, eikö olekin näin? Joo, ja se on sellaista
fyrkkaa ja fiilistä, jos joku on tämän kuullut, niin erittäin vaikuttavaa ja tosi paljon positiivista palautetta saanutta talousohjausta, ja siitä sitten haluttiin ottaa pohjaa ja oppia tähän sit meidän omien ryhmien järjestämiseen ja näiden kiertuepäivien järjestämiseen. Ja mutta siitäkin tietysti poimittiin kirsikat kakun päältä tähän meidän ryhmäpäivään. Eli haluttiin saada asiakkaille se vertaisuuskokemus, ja sitten just tämä ajankäytön tehostaminen tässä ryhmässä korostuu. Joo. Vertaisuudesta ja ryhmässä toimimisesta oli myös asiakkailta palautetta. Ja jos mä nyt oikein muistan, niin Juulin palautelomakkeessa on kysymys, että mikä motivoi osallistumaan tähän työpajaan tai työpajapäivään. Niin siellä oli jopa semmoinen kommentti, että mahdollisuus jakaa oma tarina. No ja sitten, miten se meni se pankkikorttikeissi? Että on rajattomasti rahaa. Eli siis tässä ryhmässähän, kun tapahtuu tätä spontaania vertaisuutta ja sit kokemusten jakamista, niin tulee tällaisia ihan mahtavia käytännön vinkkejä, mitä asiakkaat toisillessaan sitten antaa. Niin sitten puhuttiin siitä, että kun on vaikeuksia siinä rahan käytössä ja siinä, että kun lähdet kauppaan ostoskeskukseen pankkikortin kanssa ja sitten sitä rahaa tuleekin yhtäkkiä syydettyä ihan niin kuin hallitsemattomat määrät. Ja tähän sitten oli tarjottu semmoista vaihtoehtoa, että no mitä jos niin kuin nostaa vaikka kuukauden rahat kirjekuoriin, jakaa ne vaikka 4 kirjekuoreen ja jokaisen 4 viikon kohdalla maanantaina ottaa yhden kirjekuoren ja sitten on vaan lupa käyttää sen viikon rahat. Ja se oli monella niin kuin kans sellainen silmiä avaava esimerkki, että niin, se on kuitenkin käytännön tekoja, se rahan hallinta, ja mikä se niin kuin kenellekin sitten on se toimiva tapa. Että tämmöisiä mahtavia niin kuin tosielämän oivalluksia. Tai sitten ihan siitä, että paljon asiakkaat keskenään jako siitä, että hei, ootteko te muuten kuullut näistä Prisman, mitä 60% alelappu kellonajoista, että kuinka moni käy siellä ja että kuinka moni ostaa jostain muusta ja kaupasta näin, niin tämmöisiä niin kuin säästövinkkien jakamisia arjen talouden hallinnassa, niin oli mahdollisuus sitten saada siinä sen ryhmässä toimimisen lomassa. Joo, eikä niitä niin kuin viranomaisina tai vaikka ollaan ihan tavallisia ihmisiä ja viranomaisetkin, niin ei välttämättä ole koskaan tullut ajatelleeksi, että tarvii aidosti jakaa se raha 4 viikolle. On kaikki meistä varmaan joskus ollut opiskelijoita ja köyhiä siinä vaiheessa, mutta niin kuin, siitä saattaa olla tosi kauan aikaa. Ja ei kaikki ideat ole aina meiltä, että asiakkailla on kyllä tosi paljon myös taitoa valmiiksi. No sitten ajateltiin, että tämä tiedon jakaminen, eli kaikki siis ihan käytännön tiedot, että miten vaikka pikavippimarkkinoiden korkoprosentit toimii tai tämmöinen, niin se jotenkin, se on vaan niin, niin tärkeää tietoa, että ymmärtää ne riskit. Ja sitten kun se tieto yhdistyy siihen, että opettelee taitoja, niin sitten tulee niinku sitä toimintamahdollisuuksia, tulee toimintakykyä ja se niinku käyttäytymisen psykologia alkaa jotenkin kytkeytyä siihen toimintaan. Ja sitähän tässä tavoitellaan. Verkostoitumisesta vielä sitten, että niin kuin sanoinkin, että poistetaan esteitä eri yksikköjen ja palveluiden välillä, mutta kyllä se, että verkostoituu, niin auttaa myös tavoittaa sitä ilmiöä jotenkin kokonaisvaltaisemmin. Että ilman Elisan asiantuntemusta tai ilman terapeuttisen koulutuksen omaavan talous- ja velkoneuvojan asiantuntemusta, mä en tietäisi tästä asiasta läheskään näin paljon. Tai kokemusasiantuntijoiden kokemuksista, mitä ne on saanut, kun ne on itse rämpinyt talous, niin kuin vaikka velkajärjestelyn läpi. Kyllä yhdessä tekemisessä on voimaa. Joo.
Tällaista meille. Onko meillä muuta? Sanotaanko kiitti ja kuitti? Kiitos. Kiitos. Kiitokset. Tässä ollaan ihan selkeästi aivan uudenlaisen äärellä. Tämä oli todella mielenkiintoinen juttu. Niin tässä on varattuna keskusteluun aikaa näistä molemmista esityksistä, niin nouseeko tähän nyt esimerkiksi tähän esitykseen nyt välittömiä kysymyksiä tai kommentteja? Mulla olisi yksi, mutta tavallaan te olette menneet sitten tekemään tämän tyylistä työtä, niin tavallaan jos miettii sitä roolia verrattuna aikaisempaan työhön, niin oletteko te miten kokenut sitten, sä puhut tästä rentoudesta ja tämmöisestä, mutta kun kysymys on kuitenkin jalkautumista ja näin, niin mikä se fiilis on ollut verrattuna aikaisempiin työnkuviin, vai oletteko te aina ollut sitten kentällä menossa? Niin, no joo, siis kyllähän tämä, ketkä ryhmiä on ikinä vetänyt, niin kyllähän se vaatii ohjaajalta myös paljon ja jotenkin jos ajatellaan, että mulla ohjaajana on pelkästään se sen päivän vetämisen rooli, niin onhan siinä tosi paljon kaikkea muutakin, mitä mä niin kuin, mikä liittyy siihen ryhmädynamiikkaan ja sitten siihen just sen semmoisen niin kuin tuttuuden ja helppouden ilmapiirin luomiseen ja kaiken tämän tällaisen niin kuin ahdistuksen ja mahdollisten häpeen tunteiden poistamiseen, että siinä on tosi paljon sellaista näkymätöntä pinnan alla olevaa työtä, mihin on kuitenkin mahdollista antaa ajatuksia ja etsiä sellaisia työkaluja ennen sitä ryhmää ja sitten siinä ryhmän aikana, että vaikka me tosi jotenkin niin kuin kattavasti ajateltiin, että me suunnitellaan nämä kansiot ja materiaalit ja tehdään siitä ryhmän ohjelmasta semmoinen napakka tiukka, mutta että sitten siinä on niin kuin sen ryhmän aikana on myös tosi paljon sitä sellaista motivointia ja ryhmän koossa pitämistä. Mä en tiedä vastasinko mä kysymykseen, mutta niin, tällaisia mä havaintoja. Vastaisin vielä, että siis meillä on molemmilla tosi pieni tai lyhyt työkokemus aikuissosiaalityöstä. Mulla on kokemusta tosi monesta eri työpaikasta ja eri alaltakin, että ei tämä jalkautuminen sinänsä ole niin kuin tavallinen työnkuva ollut meille kummallekaan, mutta varmaan se liittyy meidän persooniin, että se oli jotenkin lähtökohta, että mehän ei muuten olla täällä toimistossa sitten. Niin ja sitten myös sen semmoisen oman epävarmuuden sietämistä, että kyllähän myös mä olen epämukavuusvyöhykkeellä silloin, kun mä olen siinä ryhmän keskellä ja siinä yhdessä toimitaan. Ja varsinkin kun liikutaan näin jotenkin niin kuin aroilla, alueilla, että jotenkin kyllähän mulla olisi ehkä niin kuin turvallisempaa olla siellä toimistolla ja sen mun oman työpöytäni takana ja mulla on niin mietittynä ne asiat, mitä mä asiakkaan kanssa käyn, mutta sitten jotenkin kun heittäytyy siihen tilanteeseen asiakkaan kanssa, että nyt me ollaan tässä yhdessä ja perataan tämä sun tilanne niin pitkälle, kun me vaan ikinä pystytään, niin kyllä se myös mua haasto ohjaajana aika paljon. Joo, oikein hyvä. Tuli mieleen, että puhutaan taloussosiaalityöstä, niin onko yleisöllä kommentteja siihen, että miten tämä taloussosiaalityön orientaatio tavallaan niin kuin ero tai mitä mahdollisuuksia se antaa verrattuna siihen, miten toimeentulotukea on aikaisemmin teidän työssä niin kuin käytetty työvälineenä, että avaako tämä mitään kommentteja? Onko taloussosiaalityölle tarvetta? Mä voin taas kommentoida. Mun mielestä tämä on semmoinen juttu, että kaikki sosiaalityössä toimivat tietävät, kuinka paljon tälle on tarvetta. Ja jotenkin niin kuin, mun mielestä tämä on semmoinen, mikä kannattaisi nostaa ihan valtakunnallisen tason työvälineeksi. Ilmeisesti Prosossissa sitä nyt viedäänkin aika vahvasti. Mutta siis eikö tämä ole niinku sitä ydintä? Ja mun mielestä tämä ero siitä tavallaan perinteisesti, jos on asiakkaan kanssa tehty yhdessä toimeentulotukilaskelma ja päätös, ja ehkä puhuttu vähän, että miksi sun tiliote näyttää tältä, niin se on kuitenkin ihan eri asia, kun antaa niitä konkreettisia työkaluja asiakkaalle, että hei, näin sä pystyt ottamaan tämän homman haltuun, ja sitten kun sen tekee ryhmässä, niin sehän on todella taloudellista niin kuin työajan käyttöä, plus siinä on se vertaistuen elementti, mikä on sitä sosiaalityön ydintä mun mielestä.
Joo, haluan tässä välissä kommentoida, että Elisa on eilen aloittanut oikeusministeriössä talous- ja velka-asioiden erityisasiantuntijana. Ja mikä se työryhmä olikaan, en enää muista, saat kohta itse kertoa. Ja sitten mä oon kirjoittanut käteeni muistiinpanoon, että mä muistan sanoa tämän. Eli oikeusministeriön ja valtakunnan vuodeviraston yhteinen ennakoiva talousneuvonnan hanke on tulossa. Ja siinä on ihan hirveästi rahaa. Ja ne haluaa ihan hirveästi yhteistyötahoja. Eli tämä on kyllä ihan aidosti tunnistettu, mutta... Joo. Kerroksä siitä? Moi vaan. Mun nimi on Elisa Sroderus ja tosiaan tässä nyt noin 10 tunnin kokemuksella on ihan hirveätä puhetta pysty pitämään. Mutta tosiaan oikeusministeriöllä ja valtakunnan voodivirastolla on nyt maaliskuun alussa alkanut tämä hanke ja tavoitteena on nyt vahvasti tehdä sidosryhmäyhteistyötä eri toimijoiden kanssa. Ja yksi suurimpana meidän tavoitteena on nyt lisätä sitten ulosoton, talous- ja velkaneuvonnan ja sosiaalitoimen yhteistyötä. Ja mitä tässä nyt ollaan ehditty jo miettimään, niin nimenomaan ajatuksena on vahvistaa sidosryhmien toimintakykyä, että ne sidosryhmät pystyisivät sitten vahvistamaan siellä omassa asiakastyössä näitä asioita ja saataisiin sitten velkaongelmat vähenemään. Eikö se ollut niin, että talous- ja velkaneuvonta, kun siirtyi vuodenvaihteessa kunnilta valtiolle, niin siihenkin myönnettiin siis kuinka hirveästi rahaa siihen semmoiseen jalkautuvaan ja kouluttavaan työhön? En tiedä vielä. Joo, mutta sitäkin on. Ja siis meillä jatkuu, ainakin Tampereella on. Olen itse ollut edistämässä sitä, että talous- ja velkaneuvonta jalkautuisi hyvinvointikeskuksiin. Mut nyt me kaivattaisiin oikeasti sitten paljon yhteydenottoja ja paljon kokemuksia ja hyviä käytäntöjä, mitä me voitaisiin tässä hankkeessa levittää ympäri Suomen. Joo, semmoinen kommentti, että nämä neuropsykiatriset asiakkaat on juuri sellaisia, jotka hyvin helposti ohjautuu näihin talousvaikeuksiin, että paljon tehdään, mutta vähän jaksetaan ajatella. Ja sitten semmoinenkin vielä, että kun oli puhetta noista lomakkeista, niin ne on kerta kaikkiaan aivan kauheita, että mullakin on semmoisia kokemuksia, että jos on monivalintatehtävä, siinä pitää kahdesta vaihtoehdosta valita, niin asiakas on rypistänyt lomakkeen ja lyönyt roskiin. Ja mieluummin niin kuin ollaan hakematta näitä heille kuuluviakin tukia ja avustuksia, kun se hakeminen on niin ärsyttävä ja ihan mahdoton prosessi. Et näitä asiakkaita kyllä on paljon ja aivan siis mahtava oli tämä teidänkin esimerkiksi tämä puuttuminen, että tämmöistä vaan lisää. Kiitos. Tuossa vielä liittyen noihin neuropsykiatrisiin asiakkaisiin ja niihin talousvaikeuksiin, niin sitten tämmöinen asia, olin yhdessä näihin talousasioihin liittyvässä koulutuksessa, niin siitä sitten nousi tämmöinen ajatus, että kun ihminen esimerkiksi pääsee siihen velkajärjestelyyn, niin tavallaan ettei ala uudelleen velkaantuminen sen velkajärjestelyn päälle juuri sen takia, että osataan kiinnittää huomiota siihen, että mikä se on se haaste siinä taloudenpidossa, että onko siellä se joku käppi, onko siellä joku toiminnanohjauksen haaste tai joku tämmöinen, että ei vaan tule aukastua niitä laskukirjeitä ja vietyä niitä asioita eteenpäin tavallaan, että alkaa kerrostumaan se velkaantuminen ikään kuin uudestaan. Että se on ehkä semmoinen niin kuin tavallaan, että vaikka ihminen pääsee niin kuin siinä prosessissa nyt sitten esimerkiksi siihen tilanteeseen, että hänelle myönnetään se velkajärjestely, niin tavallaan huolehditaan myös siitä, että se asia niin kuin hoituu siellä sen velkajärjestelyn aikana, ei tule sitä lisävelkaantumista. Ja sitten kun se prosessi on niihin, niin edelleen huolehdittaisiin ja tsekattaisiin se, että se taloudenpito onnistuu, että mikä haaste siellä on. Joo, ja tähän haluan vielä kommentoida, sä laitoitkin tuon tuohon jo valmiiksi, että tämä nimenomaan me ollaan ajateltu, tämä lomake, tämä toimii niin kuin ehkä puheeksioton välineenäkin, mutta myös niin pieniin asioihin pilkottuna, kun me ikinä jotenkin keksittiin. Siinä on erilaiset teemat, joilla sitten pystytään niin kuin ehkä varmistamaan se, että ei ole sellaisia, niin kuin, mitä mä ehkä työntekijänä pidän itsestäänselvyytenä, että asiakas osaa esimerkiksi lähettää Kelaan jonkun liitetiedoston
kuvakaappauksen, mitään tällaisia, mikä liittyy siihen niiden omien talousasioiden hoitamiseen, tai tietääkö asiakas, missä hän voi tulostaa, tai tämmöisiä asioita, mitkä ehkä muuten voi olla niin kuin jäädä niin kuin kokonaan huomioimatta, jos ei niitä oteta esiin ja jos ei niihin osata niin kuin tarjota sitten sitä apua. Mutta sitten se asiakkaalle voi ollakin ihan valtavan merkittävä asia se, että joku kertoo hänelle, että missä hän voi tulostaa tai että miten hänen oma puhelin toimii ja hän voikin niin kuin, jotenkin digitaalisesti lähettää tiedostoja Kelaan tai näin, eikä aina tarvitse sitten mennä paikan päälle. Tosi pienistä asioista nämä koostuu. Sen vielä haluaisin sanoa, että ei tämä niin kuin selätetty tämä asia tällä kiertueella, että kyllähän meidän tehtävänä on tässä kokeilun aikana varmistaa se, että meidän työntekijät saa tämän materiaalin ja saa sen niin kuin kiertueelle osallistuneen asiakkaan kanssa sen niin kuin jälkityön käyntiin ja pidettyä. Se, mikä oli myös Elisan huoli, että kun toivo saadaan herätettyä tämmöisellä päivällä, niin miten se saadaan pidettyä yllä.